Mä haluun, että meidän bändin nimi on kantaa ottava. Vähän niinku mun biisit on kantaa ottava. Miten ois Apulanta? Apulanta. Niinku skeina, mut apuskeina. Hyvää iltaa. Suomen markka on devalvoitu. Eduskuntatalon edessä oli koolla pitkälti 20,000 työtöntä osoittamassa mieltä. Ei voi olla totta. Mitä näyttää? Mä en todellakaan tiedä. Lautala Antti. Virtasen Toni. Onko sulla vielä bändi? Soitin mä joskus kitaraa. Tarvisin vähän rahaa, että mä saan rumpusetin ostettua. Sä et taida oikein ymmärtää, miten tää maa tällä hetkellä makaa. Tehtaalta sanottiin iso osa porukkaa poissasi. Tästä on kyllä jäänyt paljasta paitsesta, että ois tullut Heinolle. Mut se ei enää halunnut jäädä Saloon, kun faija kuoli. Sun faija kuoli? Tarttisin muutaman satasen. Jos sä tulet mulle hommiin, niin mä maksan kyllä. No ei vittu kiinnosta. Mitäs pikkuora vielä siellä taapertaa? Mä en ymmärrä tätä poikaa. Mitä me ollaan tehty väärin? Meillä oli sun! Mitä vittu? Mä oon ihan varma, että sä löydät vielä rakkauden. Se tuli sitten devalvaatio. Te luotot olisi pitänyt suojata. Se olisi ollut hyvä ratkaisu. Korotkaa tuniskaan, enkä mä tiedä mistä mä rivin perheelle ruokaa pöytään. Ainahan se koitan täyttää. Ei sillä pajallakaan varmaan ollut ihan helppoa sen firmansa kanssa. Onko sul ikävä sun isää? Mä luulen, että mulla on hyvä bändi, mutta on näköjään teille pelkkää vitu viidettä! Se vaan poistus mun elämästä ja mun tarvis nähdä sitä enää koskaan. Ilona, odotan! Se Temosen poika, se tietää pelkkiä ongelmia. No, maksetaanko mukaan noin huonon musiikin soittamisesta palkka? Mun ei tarvi mennä mihinkään hikiselle tehtaalle hommiin. Mistä lähtien Heinolasta rokkitähtiä on tullut? Mitä me puhuttiin siitä äänensääntelystä? Meillä olisi oikeasti mahdollisuus vaikuttaa tähän mätään yhteiskuntaan tällaisissa vitun haastatteluissa! Sipe, se on mun vika, että faija kuoli. Greta on saanut sydänkohtauksen. Simo, huolehdi Seposta! Jos te olette jatkaa täällä linjalla, jatkakaa! Vittu, jatkakaa vaan! Sun takia, Temonen, meillä ei ole enää bändiä. Mulla ei ole kalliita vaatteita eikä hienoa autoa. Onks tää sun mielestä Apulantaa? Eikö se sit mukaan oo? No ei vittu todellakaan ole.